Miesten salibandyliigan ottelu SPV LASP päättyi lopulta kotijoukkueen selkeän voittoon maalein 8-2. Paikalla vierasjoukkueen pelaajista Matti Korhonen ja SPV:ltä Matias Veikkola ja LASPin päävalmentaja Teemu Varis ja SPV:n Tommy Koponen. Matti, ensimmäisenä otan mikrofoni siitä. Minkä tyyppinen peli sun mielestä tänään oli? No meillä oli hyvin samantyyppinen kuin eilen, sanotaan näin, että kaverilla erittäin matala karvaus ja erittäin hanakasti. Tänään oli vaan astetta laadukkaampi vastahyökkäysjoukkue vielä kuin eilen vastassa, että tiedettiin aika hyvin mitä sieltä tulee vastaan, mutta omasta mielestäni ei pelattu tänään ollenkaan huonosti, mutta ei saatu vaan palloa laitettua maaliin ja kaveri kun oli paikka, niin laittoi aika hyvällä prosentilla. Niin onko tavallaan tuossa vähän tavallaan hankaluus, kun pelataan sellaista joukkuetta vastaan, joka karvaa aika matalalta. Pitäisi olla tavallaan se pelirohkeus pelata ahtaisiin paikkoihin, taskuihin. Sitten jos sä menetät siinä palloa, niin se on yleensä aika vaarallinen vastahyökkäys. No se on juuri näin. Että sitä meille tänään ennen peliä toteutettiin tosi kovin, että pitää olla rohkea ja uskaltaa haastaa. Ja ikään me omasta mielestäni myös uskallettiin pelata, mutta sitten ehkä se just se viimeistely varsinkin, niin kaveri peitti tosi hyvin, söi palloa siellä viimeiselle niin sektorille maali edes, niin olisi pitänyt vielä saada vaan sinne laatuun lisää. Jes, kiitoksia. Sitten otetaan kotijoukkueelta Matias Veikkola onnittelut voitosta. Kiitos. Niin, jatkoitte jotenkin mun mielestä vähän samantyyllisesti kuin Olssia vastaan, niin sanotusti puolustuksen kautta, ja sitten terävästi iskitte vastaan. Se onnistui tänään aika hyvin. Kyllä, joo, onnistui. Että Olssi-peli vähän muutettiin karvaasta, että tiputettiin vähän alas ja pyrittiin tukkimaan ne ykkössektorit ja tänään kanssa onnistuttiin siinä, että vastustaja ei päässyt sinne ykkössektoriin oikein murtautumaan. Että se oli tavoite ja onnistuttiin siinä oikein hyvin. No mitäs mieltä olet teidän joukkueen pallollisesta pelaamisesta? No parempaa se pitäisi olla, että mutta nyt pitää eka saattaa omaa päätukkoa, että saa maalimäärä minimiin vastustajalta, niin sitä kautta on helpompi voittaa. Että nyt lähdetään työstämään sitäkin, että ainakin toivottavasti. No se on tietysti selvä, kun tuli siinä muutaman kerran aika lailla rumastikin turpaa, voidaan sanoa, niin nyt edellisessä pelissä päästitte 3, tänään 2. No onko tämä nyt kuitenkin se pelityyli, mitä sä haluat pelaajana pelata? No onhan tämä aina paljon mukavampi voittaa, että mahdollisimman vähän maaleja omia ja sitten tehdään enemmän kuin vastustaja. Ja nyt vaan keskitytään näihin omiin juttuun, puolustetaan tiivisti ja pyritään pitää palloa ja isketään hyvin vastaan ja voitetaan pelejä. Selvä, kiitoksia. Onko lehdistöllä kysyttävää pelaajille? Päästetään pelaajat loppuverryttelyyn. Kiitos. Teemu, meinasinkin kysyä tuossa Matilta, että oliko tämä peli hyvin samantyylinen kuin eilen. Mä luin, että laukonut tosi paljon, aika paljon peittoon ohi. Tänään se vähän toistui. No joo, ennakkoasetelma oli niin, että pelissä tulee hyvin samanlainen. Ainoastaan, että tänään oli paljon laadukkaampi ja fyysisempi joukkue sitten vastassa ja parempi joukkue puolustamaan, mitä eilen. Hyvin samanlainen ja vähän kahdessa ekassa erässä pelattiin kaverin pussia, että oltiinko jo 4-0 jossain kohtaa tappiolla. Käytännössä omista virheistä, no yksi ylivoimamaali ja sitten 3 omaa virhettä. Et tietysti haastavaa siinä sitten tulee sen jälkeen, kun vastustaja pystyy pitämään saman pelitapansa ja puolustaa matalalta ja kyttää niitä vastaiskuja, niin ei oltu vaan valmiita tänään, että kaveri teki hommansa paljon paremmin kuin me. Tulitte siinä vielä 4-2 toisen erän loppupuolella. Siinä oli varmaan aika ratkaisevat oli sitten ne 5-2-6-2 maalit. No joo, ne oli ratkaisevat, että omasta mielestä olisi voitu laittaa enemmänkin tokassa erässä palloa sisään. Ja vielä kolmannen erän alussakin oli hyviä paikkoja, mutta ehkä sitten vähän rupesi näkyä eilen pelikin niin jaloissa siinä kohtaa, ja kun tuli se 5-2 maali ja tuliko sitten 6-2 aika nopeasti, niin kyllä sitä haastava sitten tuli meille. Siinä pelin kuva. No pelit jatkuu sitten aika nopeasti. Mikä oli sun mielestä tänään se tärkein oppi teidän joukkueelle? No joo, ihan hyvä kysymys. Että tietysti ehkä koko viikonlopun oppi on se, että siellä harjoituskentillähän ne tehdään. Että ei me valmennus voi ottaa omaa piikkiinsä, että ei me liikaa olla harjoiteltu niin pelaamaan noin matalaa systeemiä vastaan. Että paljon ollaan harjoiteltu pallollista tekemistä, mutta ehkä tuossa on nyt sellainen tärkein oppi, että valmennus voi katsoa peiliin ja miettiä, että mitä seuraavan kerran, kun tulee vastaava joukkojen vastaan, niin
tavallaan miten sieltä harjoituskentiltä siirretään se juttu tähän pelaamiseen oikealla harjoitteella ja tekemisellä. Selvä. Kiitoksia sitten. Kiitoksia. Tommy, onnittelut voitosta. Kiitos. Tänään jotenkin joukkueesta näki, että haluttiin puolustaa, varjella omaa maalia ja tiedän, että se on yksi niistä aika lailla teemoista, mitä sä haluat tietysti joka pelissä. No joo, siis paljon on puuttunut myös noista meidän loukkaantumisista ja onhan niitä epätavallisen paljon tähän osunut. Ja sitä aina sitten sen jälkeen valmentajana joutuu myös miettimään, että miten päin se kääntyy, että aiheuttaako se joukkueeseen lamannusta tai jonkinlaista juttua. Mutta meillä se niin kuin jälleen kerran on hienosti niin kuin kääntynyt, että se yhtenäisyys on kasvanut tuossa ja jokainen tietää, että tässä ei voi niin kuin mitenkään ajatella, että nyt johonkin tähtipelaajiin tukeudutaan tai muuta. Ja tota, niin se oli tuo ilme oli niin kuin todella hyvä tänään, että näkisin, että aika, jos tämmöisen ilmeen saa päälle, niin aika monta pelitapaa voi silloin toteuttaa. Mutta nyt se sovittu tapa vielä niin kuin ruokki tätä ilmettä, että paljon oli peittoja ja paljon oli semmoista todellakin halua, että ei yhtään halpaa maalia haluttu tänään antaa. Ja se näkyy vielä tosiaan lopuksikin, no ilmeisellä parilla minuutilla. Juuri näin, että siinä niin 6-5 kuin sitten niissäkin tota vaiheissa sitten vielä ihan viimeisillä minuuteilla, niin kyllä joukkue oli päättänyt tänään, että tosiaan yhtään ilmasta ei anneta. Ja se mikä niin kuin ilahdutti myös, että tuossa mukana kuitenkin sellaisia jätkiä tänään, jotka on ollut tosi vähälle minuutilla ja Kivipalon Jose teki liigauransa ensimmäisen maalin ja koko Arttu Pakkina liigauransa kolmannen maalin, ettei ne ole niille ihan tavallista herkkua nämä maalit, niin totta kai ne ilahduttaa. Jos paketoidaan tämä peli, niin ootko eniten tyytyväinen siihen, että tavallaan noudatitte sitä pelisuunnitelmaa käytännössä koko 60 minuuttia? No joo, ja sitten samalla siihen ilmeiseen, että ne on sellaisia asioita, että totta kai jokainen valmentaja toivoo, että jos pelisuunnitelma rakennetaan ja se näyttää toimivan, niin siinä pysytään. Ja sitten tietenkin toisena se, että joukkue on sitten sitoutunut ja motivoitunut pelaamaan sitä. Että kyllä. Selvä. Kiitoksia. Onko vielä kysyttävää lehdistöllä päävalmentajille? Ei muuta kuin LASPille turvallista kotimatkaa ja tsemppiä jatkossa peleihin ja SPV:lle myöskin tsemppiä. Kiitos. Hyvä.